Moikka kaikki! Meillä on nyt teille ihan hirmuisen iso ja ihana uutinen. Ilmoitusluontoinen asia. Rumpujen pärinää. Portal of Balance aukeaa 29.11. Elikkä se on niinku vajaan pari viikon päästä keskiviikkona. Keskiviikko 29. marraskuuta. Sitten alkaa meidän yhteinen matka. Ja voin sanoa, että se tulee olemaan kyllä aivan, voiko sanoa veret seisauttava, jos ne kerran lähtee virtaamaan paremmin. Keksikää siihen joku oikein päräyttävä sanonta, koska kaikki mitä me ollaan tähän asti tehty niin kuin pienissä osissa, niin tuntuu siltä, että Balance tekee yhdessä isossa portaalissa niin vähintäänkin sen saman verran. Portal of Balance, rauhoita hermostosi, verkkokurssi, tässä on tehty sitä nyt ties kuinka kauan, kuukausia ja kuukausia, ympäripyöreitäkin päiviä aika lailla. Ja se on laajentunut niin, että siinä on 12 uutta energiahoitokuuntelua, ihan järjettömän vahvoja ja mahtavia ja parantavia. Voi sanoa jopa niin, että vaikka me ollaan sitä nyt tietoisesti tehty kuukausia, niin tässä tehdessä on paljastunut, että mehän ollaan tehty sitä jo vuosia. Niin koska sieltä on tullut niin paljon semmoista esiin, että nyt me tiedetään, miksi tämä tehtiin aikanaan, miksi sitä ei ole vielä saanut aikaisemmin julkaista. Nyt se on löytänyt, moni palapelin pala on löytänyt paikkansa. Joo, on tullut muutamia sellaisia vuosia sitten tehtyjä projekteja esiin, mitä on nyt sitten viilattu tämän päivän energioihin ja sitten hoksattu, että hei, tämähän on osa Balancea. Ollaan aika lailla jännä äärellä tässä. 29. päivä sitten lähtee. Oo mukana meidän kanssa tässä ja kommentoi vaikka siihen alas, että lähdetkö mukaan tälle matkalle. Toivon, että lähdet. Joo, ja ihan saa kaikkia muitakin fiiliksiä siihen tosiaan laittaa, koska niin uskotaan, että energia välittyy ja virtaa sieltä Balancesta, tihkuu jo hyvin teille. Ja me tullaan kyllä tekemään sellaisia vähän niin kuin esittelyjä tästä verkkokurssista, eri energiahoitokuunteluista ja aiheista pikkuhiljaa tässä nyt tämän parin viikon. Oliko se parin viikon? Kalenteri on tuolla ylhäällä, mutta siinä aikana. Noin pari viikkoa. Avataan sitä pikkusen teille, mutta totta kai se suurin mahtavuus on sit siinä hetkessä, kun sä pistät kuulokkeet päähän ja hoitokuuntelu päälle ja avot. Avot. Sitä odotellessa. Niin, kyllä. Moikka. Moi.